Apua. Sensodyne hammastahnat. 2 kappaletta 5 eurolla. Ai. Rollan deodorantit. Ei. 2 kappaletta 4 Au. eurolla. Moi sulla. Au. 2 pakettia 5,50. Serra talouspyyhe. 2 pakettia 3,90. K-kauppias sinua varten. Meinaatko sä haluta tänne? Meinaatko sä haluta tänne? Ai. Ei enää. Moikka. Au, älä pure. Ai. Ei sun tarvikaan. Lopetan nyt. Ei.